Welcome to my video post in Finnish Masala, Finland. Yes. Tervetuloa tämänkertaisen jakson pariin tänne ja nyt on tänään on nyt jännä päivä ollut. Minun elämäni ensimmäinen päivä. Tulevaisuuden ensimmäinen päivä. Ja tämä päivä nyt on ratkaissut sen asian, että nytten on tämä nykyinen Masala myyty. Eli omistusoikeus on siirtynyt ostajalle. Minä en oikeastaan niistä asioista puhu sen enempää, mutta tilanne on se, että hyvät kaupat on tehty, molemmat on tyytyväisiä ja meikäläinen asustaa tässä nyt ensi talven tuonne kevääseen saakka ja keväällä sitten muuttaa tulevaan paikkaan. Että tämmönen homma. Ja jotenkin nyt semmoinen olo on, että niinku, siis on niinku hyvä fiilis. Siis niinku, nyt on niinku kerrankin semmoinen, ei niinku vituta, ei väsytä, ei niinku kiukuta. Niinku, elämä niinku on hyvin. Nyt on niinku fressi fiilis, että jes, että mahtavaa, että herran jästäs sentään, että tietysti on haikea sinänsä, että on niinku tää paikka, tää on nyt 5 vuotta ollut meikäläisellä. Mä oon 5 vuotta tässä asunut, mä oon remontoinut tätä, en laske rahaa, en laske aikaa, mitä näihin on mennyt, koska se ei kannata, mutta mä oon valtavasti, mä oon koko elämän työni käyttänyt tämän paikan niin kuin tekemiseen. Niin sitten tietysti kun ajatellaan, että tuolla niin kuin pitää, mutta kun myyvään sitten pois, niin tavallaan toivoo, että seuraava sitten saaja on tyytyväinen. Mutta nyt on niinku hyvä meininki. Siis semmonen niinku olo on semmonen jännä, että niinku tavallaan semmonen niinku vapaa. Siis olo on niinku vapaa, että minua ei sido enää mikään kiinteistö tässä maassa. Se on niinku jotenkin jännä, koska me on aina ja me on tottuna olemaan paikalla. En mie osso täältä Pohjois-Karjasta lähteä mihinkä. Täällä tulee olemaan kyllä lopuelämäni ja sillä siisti ja Ei siinä mitään. Minä tykkään olla Pohjois-Karjalan alueella kyllä. Mutta nyt kun en omista asuntoa, niin nyt on niin jotenkin ihanan vapaa meini. Siis yes, minulla ei ole mitään rasitteita elämässäni muuta kuin nämä tavarat, omaisuus, omistus näihin tavaroihin. Et se on nyt jännä. Ei tarvii maksella periaatteessa mitään veroja, ei tarvii maksaa. No kuluja kyllä samalla tavalla jopa enemmänkin on. Mutta jotenkin tuntuu hienolta, kun ei omista mitään. Siis on se kiva omistaa taloja ja on kiva omistaa kaikkea. Mie ymmärrän kyllä sijoittajiakin jollain tavalla. Mukavahan se on omistaa. Mulla on 3 kämppää tuossa Outokummussa ja 3 on kaupungissa ja toinen on järvenrannalla, toinen on joenrannassa. Että onhan se ihan kiva, mutta taas toisin on kiva, kun et omista mitään tommosia, niin sit sieltä niinku tavallaan, sieltä niinku vapaa. Sä oot vapaa. Kukaan ei sido sinua mihinkään ja siellä voit olla ja elää niinku siellä haluat, niin se on niinku, se on mahtavaa ja se on tosi hieno homma tosiaan tämä. No, en oo pitkään vapaa. Kyllä tässä kokeillaan nyt Masalaa sitten, tulevaa Masalaa kartoittaa ja siellä on vielä tekninen tämmönen tutkinta käynnissä, eli meikäläinen tutkii nyt paikkaa ja katsoo vähän, että minkälainen paikka se on ja tosiaan mihinkä itseni sitten niin kuin laitan ja sijoitan, niin tämä homma ei onnistu ihan noin vaan, koska ikinä en ole asunut isommassa talossa, siis semmoisessa jumalattomassa talossa, se on ensimmäinen juttu ja et kokemusta kun ei oo, niin minun on hankalaa sanoa, että miten pitää elää ja olla. Minun pitää kokeilla. Minun pitää toisin sanoen mennä koeasumaan. Eli minä asustan kokeellisesti useamman viikon ajan ja elän sitä paikallista elämää ja katson, että onko meikäläisestä semmoiseen asiaan. Ja sitä kautta sitten minä kokemuksen kautta minä opettelen itseäni ja sitä paikkaa tuntemaan. Ja sitten jos asiat loksahtelee, niin sitten voidaan tehdä tiettyjä päätelmiä ja hommata tämmöisiä tiluksia. Et se vaatii vähän vielä reenausta. Et en oo vielä tulevaa paikkaa siis mitään en oo vielä ostanut kylläkään, että nyt reenataan nyt. Mutta voi sanoa, että Masala on myyty.
Masala on myyty. Onhan se vähän kyllä haikeeta siis kun ajatellaan, että on tässä niinku, me on niin mahdottoman pitkään tässä 5 vuotta ollut ja voi herranen aika sen, että kun on tottunut tähän ympäristöön, ihminenhän tottuu siellä missä hän elää ja on. Niin se jotenkin niin hankala sitten lähteä tavallaan tästä minnekään. On se outoa, mutta on se samalla niin ihanaa kyllä niinku pääsee. Ja sitten sekin, että me saa uusia haasteita. Me kaipaan nyt elämäni semmoista niinku uutta mielenkiintoa ja jotain niinku uudehkoa maisemaa ja uutta meininkiä. Että tämä on tulevaisuuden ensimmäinen päivä ja tästä lähtee nyt sitten uuden elämän prosessi käyntiin. Ja niin tänään juodaan olutta, tänään juhlitaan tätä asiaa, sauna lämpiää samalla tavalla kuin ennen, niin nautitaan tuommoista grandioosan pizzaa ja vietetään viikonloppua. Joten tämän myötä erittäin hyvää, mukavaa, loistavaa iltaa, yötä, mitä vaan itse kullekin ja palataan taas seuraavassa jaksossa. Se on morjes!